Oletko joskus tullut ajatelleksi, miten lyhyt aikaa me ollaan vielä käytetty keinotekoisia, kemiallisesti valmistettuja lääkkeitä maailmassa? Ei edes 100 vuotta vielä. Mitä me käytettiin ennen sitä? Joo, tietenkin lääkkeitä meidän metsästä, meidän luonnosta. Meidän eläimet on hyvä esimerkki siitä, jos ne sairastuu metsässä, metsän eläimet, niin ei niillä ole mitään, ei ne saa mitään lääkkeitä, kemikaalisia lääkkeitä, vaan ne syö rohtoja, ne paastoaa, ne lepää, jotta ne tulee terveeksi uudestaan. Me ihmiset ollaan kans eläimiä, mutta me ollaan unohdettu tämä yhteys luontoon. Luonnossa on kaikki lääkkeet. Mä toivon sydämestäni, että Suomi taas ymmärtää ottaa näitä käyttöön. Niin kuin muissa eurooppalaisissa maissa. Se kuuluu lääkärikoulutukseen, että oppii myös luontaisia hoitomenetelmiä ja luontaisten rohtojen ja kasvien käyttämistä ihmisten parantamiseksi, kun sairastuu. Luonnossa on luontaisia antibiootteja vaikka kuinka paljon. Joo, eli toivotaan, että Suomi herää ja ymmärtää, että nyt me tarvitaan tehdä kaikkea, jotta me pystytään ennaltaehkäisemään sairauksia ja pitää huolta meidän terveydestä. Ja se tapahtuu luonnon avulla, mikä meille on annettu.